kerropas nyt Lassi, ollaan, missä ollaan ja mitä meinataan tehdä. No, ollaan tässä Vallilassa ja ollaan lähdössä tonne Merihakaa äänittää seuraavaa Supercrest-levyä ja oliks meillä nyt 4 päivää sitten sitä aikaa? Taisi olla joo. 4 päivässä muistaakseni 10 biisiä narulle ja vielä naurattaa huomenna jo. Saattaa olla synkemmät fiilikset. Mulla on festariviikonloppu takana. Noniin. Mieli heittää toi basso seinään, mutta ei muuta kuin studio. Muusikakaru arki. Näin on. Meikäläinen on käynyt duunista näin, ettei ei sen kummempaa. Ja kello on 12. Kello on 12 ja duunipäivä ohi. Jep. Hommahan menee nyt sillä tavalla, että meillä on 30 sekkaa aina aikaa kerralla roida kammaa tänne sisään. Jos Mitta Barska hoitaa tämän seuraavan keissin, niin me dokumentoidaan tää täällä. Moi hii! Moi ja näin päästi oli kiinni. Hienosti ihan silleen, että hienosti miksi menee. Mä sanoisin, että oli maks 10 sekuntia. Eli mihin mennään? Tuossa. Se on se ainoa avain, minne se poikasi. YK. Eli täällä on Butros Gali. Onks tää oikea mesta? Tää on YK-päämaja. YK-päämaja. Tuossa on Butros. Tuossa on Butros Galin pyörä. Kyllä. Ja sen töllä. Se on ilmeisesti muuttamassa veke. Näyttää sieltä. Oliko se niin, että se vaihtuu sitten? Niin. Tänä vuonna. Se on jättänyt vaan fillarit. Niin. Vikat kaamat. Jäänyt tänne, ei kiinnostanut enää. Eli tässä on ensinnäkin tää käytävä, mistä me tullaan hakemaan rumpuambienssia. Eli toi avataan ja lyö mikki tonne noin. Mä oon kuullut demosta, se kuulosti itseasiassa oikeesti hyvältä. Hussi. Toinen vastaava. Näistäkin vois kokeilla, jos pistäis mikin vaikka tänne pönttöön, koska tää on hyvä tila, niin saas vielä vähän lisää kolinaa tähän hommaan. Tässä lirinää ja remun peräkuluttamaan ammetta. Nimenomaan lisää ammetta. Remun on peräkuluttanut pari muutakin juttua.